Tämän meidän 4 jälkeen vuodessa 5 kautta 1 Herman Kipun, kautta 2 Nikola Satanka, kautta 3 Sahteen Kuntala, kautta 4 Tuomas Jokinen, kautta 5 Oskar Aalto, kautta 6 Heimistö Tuo, kautta 7 Leo Mikkonen, kautta 8 Dorian Sarajevi. Jalat. Ja näin erä 4 kuoleman kanssa kärki Turbäärä. On 33, kylmä, 35, kolmantena 102, syrjä, 12, huolimatta on paikassa. Ja näin kärki maalissa lopulta erävoittoon. Heimi Kylmä toiseksi